Oikein hyvää iltapäivää teille kaikille, jotka seuraatte tätä lähetystä. Mun nimi on Juokin Freemudig. Mä olen Capmanin toimitusjohtaja ja seuraavan 15 minuutin aikana mä tulen tiiviisti esittelemään teille Capmania sijoituskohteena. Lähdetään liikkeelle perusasioista, perusfaktoista Capmanista. Appman on perustettu vuonna 1989, eli me ollaan toimittu yli 30 vuotta pohjoismaisella listaamattomalla markkinalla. Ollaan siis yksi alan pioneereja. Tänään me ollaan laajasti läsnä listaamattomassa markkinassa. Tarkoittaa sitä, että me sijoitetaan kohdeyhtiöihin, kiinteistöihin, infrastruktuurikohteisiin ja meillä on näihin liitännäisiä palveluita, mitä me myös tarjotaan. Me toimitaan kaikissa Pohjoismaissa. Meillä on kuusi toimistoa. Pohjoismaiden lisäksi meillä on toimistot Lontoossa ja Ja Meidän rahastojen kautta me ollaan tällä hetkellä sijoittajana noin 110 eri kohdeyhtiössä ja kiinteistökohteessa. Meidän hallinnoitava varallisuus on ennätyslukemissa 4,3 miljardissa eurossa. Se on viimeisen 12 kuukauden aikana kasvanut noin 40 prosenttia ja kehitys näyttää vahvalta. Me palvellaan noin 250 sijoittaja-asiakasta. Tämä lukumäärä on kasvanut viime vuosina, se on noin kaksinkertaistunut viimeisen neljän vuoden aikana. Käppänä on ollut pörssilistattu vuodesta 2001. Tänä päivänä meidän markkina-arvo on vähän vajaa 500 miljoonaa euroa ja meillä on noin 27 000 osakkeen omistajaa. Mutta se, mistä Capman varmasti parhaiten tunnetaan, on meidän rahastojen kautta tehdyt sijoitukset yhtiöihin ja ne, ne firmat. Tässä tällä sivulla näette muutamia esimerkkejä yhtiöistä, joissa me ollaan sijoittaneet tai joista me ollaan jo luovuttu. Kuten sanottu, tällä hetkellä ollaan sijoitettu noin 110 eri kohteeseen ympäri Pohjoismaita. Meillä on useita strategioita, eli yritystyyppejä on enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Me ollaan kaikessa meidän toiminnassa aktiivinen omistaja ja tarkoittaa myös, että vastuullisuuskysymykset on aivan keskiössä kaikessa, mitä, mitä me tehdään. Miksi sijoittaa Capmanin osakkeeseen? Jos ette tästä esityksestä muuta muista, niin nämä kolme asiaa mä haluaisin tuoda teille esille. Se on listaamaton markkina, kasvu ja osinko. Eli listaamaton markkina on perinteisesti ollut suursijoittajien pelikenttää. Pienempien sijoittajien on ollut vaikea päästä mukaan tähän sijoitusalueeseen. Käppänin osakkeen kautta tähän pääsee jokainen mukaan likvidin osakkeen kautta. Kasvu. Me toimitaan kasvavalla markkinalla ja myös meidän strategia on hyvin kasvuhakunen. Me ollaan viimeisen neljän vuoden aikana kasvettu keskimäärin lähes 20 prosenttia vuodessa. Me panostetaan kasvuun ja me uskotaan, että tämä vahva kasvutrendi tulee jatkumaan myös tulevaisuudessa. Ja kolmas asia on osinko. Me halutaan jakaa meidän osakkeenomistajille vahva, ennustettava osinko. Meidän osinkopolitiikka keskittyy vuosittain kasvavaan osinkoon, ja itse asiassa meidän varojen jako on kasvanut jokaisena vuotena vuodesta 2012 alkaen. Mainitsin jo tästä markkinasta, mikä on mielenkiintoinen. Nostaisin esille neljä päätrendiä. Tämä on kasvava markkina, vaihtoehtoiset sijoitukset. Tämä markkina on kasvanut, se on noin kolminkertaistunut viimeisen 12 vuoden aikana, mutta edelleen se on vain pieni osa listatusta markkinasta. Eli tämän markkinan koko on noin 12 prosenttia listatun markkinan koosta. Eli varaa kasvaa on edelleen tämä markkina monipuolistuu, eli tänne markkinaan tulee uusia segmenttejä, uusia tuotteita. Se perinteinen enemmistösijoittaminen listaamattomiin yhtiöihin on saanut rinnalleen vähemmistösijoittamistrategioita, erinkoistilannestrategioita, kiinteistötuotteita ja infratuotteita. Tämä markkina kiinnostaa myös uusia kuntia, uusia sijoittajaryhmiä. Siitä esimerkkinä vaikka se, minkä äsken mainitsin, että Capmanin Asiakaskunta on kaksinkertaistunut viimeisen neljän vuoden aikana. Mutta ehkä se tärkein on se neljäs pointti tässä, eli se, että tämä on tuottanut erinomaisen hyvin tämä markkina, tuottanut selkeästi muita omaisuuslajeja listattua markkinaa paremmin. Mä näytän teille pari kalvoa, missä on vähän tilastoja. Tällä kalvolla, minkä nyt näette, siinä on kysytty keväällä institutionaalisilta sijoittajilta, aikooko he sijoittaa vähintään yhtä paljon vaihtoehtoisiin sijoitusluokkiin tänä vuonna kuin viime vuonna, ja näette, että tässä on korkeat prosentit, eli trendi näyttää edelleen hyvältä. Toinen kuva, minkä näytän, on tässä. Puhutaan tuotoista. Tässä on suomalaisten eläkeyhtiöiden sijoitusten tuotot keskimäärin. Ja näette, että pääomasijoitukset on tuottanut tänä kyseisenä ajanjaksona keskimäärin noin 13 prosenttia vuodessa, selkeästi paremmin kuin muut omaisuuslajit ja pörssiosakkeet tässä. Mutta jos siirrytään markkinasta Capmaniin, minkä tyyppinen yhtiö Capman on, identiteetiltämme me ollaan pohjoismainen, me keskitytään meidän sijoitustoiminnassa pohjoismaisuuteen, täällä meillä on verkostot, täällä meillä on kokemus. Samanaikaisesti ollaan myös kansainvälisiä. Meidän varainkeru on erittäin kansainvälistä. Neljä vuotta sitten alle 10 prosenttia meidän hallinnoitavasta varallisuudesta tuli Pohjoismaiden ulkopuolelta. Tänä päivänä luku on kasvanut jo yli 60 prosenttiin. Eli sillä puolella me kansainvälistymme hyvin nopeasti. Strategian osalta me ollaan monipuolisesti mukana listaamattomassa markkinassa. Kaiken keskiössä on aktiivinen arvonluonti. Me emme pelkästään allokoi pääomia, vaan me meidän osaamisella, meidän tiimien osaamisella luomme arvoa meidän kohteisiin. Ja me olemme vastuullinen omistaja ja aktiivinen omistaja. Ja ESG-liitännäiset kysymykset on aivan meidän kaiken tekemisen keskiössä tänä päivänä. Me uskotaan yrittäjähenkisyyteen. Meillä on vahvat itsenäiset yrittäjähenkiset tiimit, jotka keskittyy omaan sijoitusalueensa. Ja näillä alueilla meillä on alan parhaat osaajat kehittämässä kohteita. Ja eettisyys, oikeudenmukaisuus, lä läkinäkyvyys on ihan keskiössä meidän tekemisessä. Eli tämä voisi sanoa, että tämä on vähän niin kuin Capmanin DNAta. Meidän visiona on olla pohjoismaisen listaamattoman markkinan kärkiyhtiö. Me uskotaan, että tämä mahdollistuu, kun on kolme asiaa toteutuu. Meidän pitää olla parhaita arvon luoja meidän omaisuusluokassa. Meillä pitää olla laaja sijoittajakunta ja pääsy kansainväliseen varainhankintaan. Ja meidän pitää tarjota innovatiivisia tuotteita ja palveluita, joilla edelläkävijä tällä rintamalla. Eli kun nämä kolme asiaa yhdistyy, niin silloin me olemme meidän markkinan kärkiyhtiö. Me lanseerattiin strategia, mikä pitkälti perustuu niihin markkinatrendeihin, mitkä äsken kuvasin. Tämän strategian voi tiivistää kolmeen pääkohtaan. Me halutaan laajentaa meidän sijoittajakuntaa perinteisistä pohjoismaisista suursijoittajista, kansainvälisiin sijoittajiin, mutta toisaalta myös astetta pienempiin pohjoismaisiin sijoittajiin. Me halutaan laajentaa meidän tarjoamaa listaamattomassa markkinassa ja me halutaan yhdistää pääoma- ja sijoitusmahdollisuus entistä joustavammin. Perinteisten suljettujen rahaston rinnalle tuodaan avoimia rahastoja, mandaatteja, klubityyppisiä sijoitusratkaisuja. Tämä on se strategia, mikä me lanseerattiin 2017, ja tässä näette tuloksia tähän mennessä. Eli mitä tulee sijoittajakunnan laajentamiseen, tosiaan kansainvälisten sijoittajien osuus kasvanut merkittävästi, mutta myös astetta pienempien paikallisten sijoittajien osuus kasvaa tasaisesti. Suljettujen rahastojen rinnalle ollaan tuotu uusia ratkaisuja. Meidän hallinnoitavasta pääomasta noin 40 prosenttia on muuta kuin suljettua rahastoa. Ja mitä tulee tarjoamaan laajentamiseen, näette, että me ollaan tuotu perinteisen pääomasijoittamisen rinnalla useita uusia kiinteistöstrategioita, infrasijoittamista, kasvusijoittamista ja käänneyhtiösijoittamista. Ja tällä sivulla en käy jokaista palloa läpi tässä, mutta tässä näette tuotteita, mitä me ollaan lanseerattu viimeisten vuosien aikana. Eli näette vihreitä palloja, monipuolisesti uusia kiinteistörahastoja. Te näette infran täysin uutena sijoitusalueena Capmanille. Ja te näette, että me ollaan tuotu perinteisen enemmistösijoittamisen rinnalle uusia ö, pääomasijoitusratkaisuja. Ja tämä kasvustrategia tulee jatkumaan. Tässä näette pitkän aikavälin kehityksen meidän hallinnoitavissa pääomissa. Ne on nyt tällä hetkellä ennätystasolla 4,3 miljardissa. Capman on käynyt läpi monta kehitysvaihetta historiansa aikana. Me ollaan nyt saatu käännä aikaiseksi tässä meidän kasvufokusvaiheessa. Ja nyt me ollaan tilanteessa, missä me voidaan entisestään kiihdyttää tätä kasvua. Jos katsoo vähän lyhyempää aikaväliä, tässä on hankkeita, joista me haetaan lisää kasvua meidän hallinnoitaviin pääomiin. Siinä näkyy kiinteistörahastoja, avoimia sellaisia, jotka on hiljattain lanseerattu, johon me kerätään uutta pääomaa. Me ollaan myös todettu, että me lanseerataan täysin uusi kiinteistötuote lähiaikoina. Private Equity puolella me kerätään pääomia meidän ensimmäiseen erikoissijoitusrahastoon velkapuolella meillä on varainkelu menossa kolmanteen mesaniin rahastoon ja infrapuolella meidän ensimmäinen rahasto on hyvin nopeasti ja menestyksekkäästi sijoitettu ja me pian siirrymme toisen rahaston varainkeruuseen. Meillä on myös meidän varainhoitoyksikkö, joka täydentää meidän omaa tarjoamaa pohjoismaisilla tuotteilla muilla listaamattoman markkinan tuotteilla. Ja ensimmäinen tämän tyyppinen lanseeraus tullaan näkemään tämän syksyn aikana. Siirrytään lukuihin. Meidän tulos oli ennätystasolla ensimmäisen kuuden kuukauden aikana. Puhuin jo noista hallinnoitavista pääomista, niiden kehityksestä, puhuin kansainvälistymisestä. Jos katsotaan liikevoittoa, se oli kesäkuun lopussa sitä edeltävänä 12 kuukauden aikana noin 36 miljoonassa eurossa. Se on uusi ennätystaso. Me ollaan myös keskitytty meidän palkkiotuottojen kasvattamiseen. Kun lähdettiin liikkeelle 2016 nykyisen strategian kanssa, tämä luku oli lähellä nollaa. Nyt se on tasaisesti kasvanut noin 13 miljoonaan euroon. Työntekijämäärä on myös kasvanut. Käppäniläisiä on tänä päivänä noin 160 henkeä. Ja markkina-arvo myös kehittynyt suotuisasti tämän liiketoiminnan kehityksen rinnalla. Tässä näkyy vuosi neljännes tasolla meidän EBIT-lukuja, liikevoittolukuja. Ja te näette, että viime vuonna meillä oli koronaviruksen aiheuttamia vaikutuksia, erityisesti Q1, meidän käyvän arvon muutoksia. Mutta nyt erittäin vahvaa kehitystä viimeiset kolme vuosi neljännestä. Ja tosiaan rullaava 12 kuukauden taso on ennätyksellä, ennätyksellä tasolla. Capman raportoi kolme segmenttiä, meidän hallinnointi, liiketoiminta, missä me rahastojen kautta tosiaan hallinnoidaan ja sijoitetaan varoja eri strategioiden kautta tästä osasta bisnestä Capman saa hallinnointipalkkioita ja voitojakoosuus tuottoja. Meillä on palveluliiketoiminta, jossa meillä on, on, hankintapalvelua ja meillä on raportointipalvelua. Ja tässä me saadaan myös palkkiotuottoja ja sitten meillä on oman taseen kautta tehtyjä sijoituksia. Meillä on vajaa 200 miljoonaa omaa sijoituskapasiteettia, mikä me ollaan pääasiassa sijoitettu meidän omiin rahastoihin. Ja tästä osasta bisnestä saadaan sijoitusten tuottoa ja käyvän arvon muutoksia. Eli kun näette Capmanin raportoinnin, liikevoiton. Se on itse summa niistä komponenteista, mitkä näkyy nuolien alapuolella tällä kyseisellä sivulla. Ja tässä näette sitten meidän kehityksen, liikevaihdon kehityksen ja liikevoiton kehitys alkuvuonna. Ja siinä on tietysti liikevoitossa merkittävä ero viime vuoteen, mutta huomioitavaa, että se suurin koronavaikutus meidän toiminnassa nähtiin alkuvuonna 2020. Mutta liikevoitto ensimmäiset kuusi vuotta korkeammalla tasolla yli kymmenen vuoteen. Ja sitten jos avataan vielä tätä ensimmäisen kuuden kuukauden liikevoittoa, näette, että meidän hallinnointipalkkioiden tuotot kehittyy positiivisesti. Voitonjakoosuus tuotot hyvin vaatimattomia alkuvuonna, mutta tässä me nähdään hyvää kehitystä meidän rahastoissa. Ja meillä on useita projekteja menossa, joilla me ollaan realisoimassa sitä hyvää arvon kehitystyötä, mitä tässä on viime aikoina tehty. Ja me odotetaan, että tuo luku kasvaa merkittävästi lähiaikoina mutta suurin osa liikevoitosta tuli sijoitustoiminnan tuotoista alkuvuoden aikana. Sieltä noin 17 miljoonaa realisoitunutta ja käyvän arvon muutosta. Ja mitä tulee palkkiotuottoihin, mainitsen, että se on ollut kesken osa meidän strategiaa. Jos katsoo palkkio niin palkkiotuottojen kannattavuutta, niin se on noin viisinkertaistunut tässä viimeisen neljän vuoden aikana ja me odotetaan, että tämä trendi jatkuu. Sen trendin taustalla on kasvava liikevaihto ja hyvä kulutehokkuus. Lyhyesti meidän taseesta, se on vahva, meillä on hyvä likviditeettiasema, omaa pääomaa yli 100 miljoonaa, omavaraisuusaste noin 50 prosenttia ja tosiaan likvidejä varoja yli 50 miljoonaa kesäkuun lopussa. Omia sijoituksia noin 180 miljoonaa, 130 on sijoitettu pääomasijoituksiin ja pääasiassa meidän omiin rahastoihin. Ja sitten meillä on tosiaan likvideja varoja noin 50 miljoonaa, mutta samanaikaisesti meillä on sitoumuksia meidän uusiin rahastoihin noin 80 miljoonaan edestä. Eli nuo käteisvarat menee töihin näihin, näiden sitoumusten kautta lähiaikoina. Ja tässä näkyy meidän oman taseen ää, sijoitus, sijoitusten kehitys viime vuosina. Lyhyesti voisi sanoa, että se on monipuolistunut yhdessä meidän sijoitusstrategian kanssa. Osinko, tosiaan keskeinen osa meidän sijoitustarinaa. Näette, meidän varonjako per osake on kasvanut vuodesta 2012 alkaen, ja tosiaan meidän osinkopolitiikka on vuosittain kasvava varojenjako. Ja tässä vielä meidän pitkän aikavälin tavoitteet haetaan kasvua yli 10 prosenttia vuositasolla. Siinä me ollaan hyvin pärjätty viimeisten vuosien aikana ja myös alkuvuonna 2021. Oman pääomantuotto tuotto yli 20 prosenttia on se taso, mitä me haetaan. Ollaan historiassa jääty siitä lähinnä, koska meillä on ollut liian alhaiset voitonjakoisuustuotot, mutta alkuvuosi kehittyy erittäin hyvin ja trendi näyttää oikealta. Taseessa omavaraisuusaste yli 60 prosenttia, ja sitten tosiaan osingonmaksu, vuosittain kasvavaa osinkoa osakkeen omistajille. Eli päätän siihen, missä aloitin. Kolme asiaa, mitkä erityisesti haluan nostaa esille. Käppäni osakkeen kautta pääsee mukaan listaamattomaan markkinaan. Me ollaan kasvuhakuisia, meillä on kasvustrategia, ja me tarjotaan vuosittain kasvavaa osinkoa meidän osakkeen omistajille. Kiitos. Tervetuloa tänne, toimitusjohtaja Joakim Freemoodik. Kiitos. Illalla siihen samalle sohvalle istuu neljä pörssitulokasta. Tämä on kova listautumispuumi. 14 päivän luku, huomenna kai 15 ja loppuviikosta 16. Millä meillä olet seurannut tätä pörssilistautumista? No sehän on meille hyvä, koska mehän kehitetään yhtiöitä, mutta aina jossain vaiheessa me myös luovutaan näistä yhtiöistä. Se, että tällainen irtautumismarkkina on olemassa, on meidän liiketoiminnan kannalta erittäin hyvä, hyvä asia. Mitä se kertoo, että juuri nyt on näin kova buumi päällä? Kyllä se kertoo tästä yleisestä niin pääomamarkkinan kehityksestä, mikä on jatkunut vahvana, niin kuin tiedetään viimeisten vuosien, vuosien, aikana. Ja myös, että monet yhtiöt on erittäin hyvässä tilassa tällä hetkellä ja tavallaan sitä kautta tämä IPO-ovi on auki. Tota, muistuttaisin yleisöä tässä vaiheessa, että esittäkää niitä kysymyksiä. Nyt on tilaisuus. Ja tota, kerro vähän jo, Joakim teidän irtautumisstrategiasta, kun löydät, jos puhutaan nyt näistä listaamattomista yhtiöistä, että tota, kuinka monta vuotta te keskimäärin pidätte, miten, miten exit tehdään ja, ja tota, Joo. joitakin yrityksiä on saatu pörssienkin, kuten vaikka harvia. Eikö harvia ollut tehdä omistuksia? Kyllä vaan. Joo. Kyllä vaan. Tyypillisesti omistetaan yhtiö 5-7 vuotta. Meillä on selkeä strategia, miten me kehitetään sitä yhtiötä niiden vuosien aikana, miten me luodaan siihen arvoa. Kun se strategia on toteutettu, sitten on irtautumisen aika. Meillä on kaikki keinot sinänsä käytössä, me voidaan etsiä sille uusi omistaja myynnin kautta, se voi olla teollinen ostaja, se voi olla toinen pääomasijoittaja, joka sen ostaa, mutta myös IPO on niin kuin keskeisesti mukana tässä. Mainitsit jo harvian, se on hyvä esimerkki. Me oltiin mukana kehittämässä perheyhtiöstä, pörssikelposta toimijaa, ja tehän tiedätte, että se on kehittynyt erittäin, erittäin hyvin, se oli myös Capmanille hyvä, hyvä kauppa, ja muita tämän tyyppisiä on historiassa, historiassa myös. Tosiaan siellä on aika menneisistä tarinoiksi, voi sanoa, harvia ja Kuinka monesta teillä on sata yhtiötä siellä seurannassa, niin kuinka monesta tulee noin kovia menneisistä Mikä se prosentti on, että saadaan tuollaisia helmiä esiin? No sehän menee sillä tavalla, että kaikki ei tietysti menesty, menesty ihan samalla tavalla, mutta kyllä keskimäärin niin kuin menestytään hyvin. Ja se 110 kohdetta sisältää sekä kohdeyhtiöt että kiinteistökohteet että, että inf, infrakohteet tuolta osin. Mikä on listalla, onko siellä hyviä aiheita tulossa vastaavia ja onko aika, aikaikkuna mikä, että pörssiin voisi tulla teiltäkin jotain? Kyllähän meillä on niin työn alla, mitä ei olla asian osalta niin kuin julkistettu, mutta niin kuten totesin, meillä on hienoja firmoja ja pääomamarkkina on tilanteessa, missä tämä eksit niin exit-reitti on, on, auki. Tota, Yleisökysymys. kysymys. Julius kysyy, että kuinka riippuvainen Kapmanin tulos on pörssin kehityksestä? Osittain on. Mehän tehdään myös niin kuin omia sijoituksia. Käppäni oma tulos, niin kuin nähtiin koronakriisin aikana, heikkeni Q1 aikana. Se, se oli sen yleisen markkinakehityksen mukana, ja se oli nimenomaan käyvän arvon muutosten kautta. Mutta samanaikaisesti iso osa arvonluonnista on meidän omissa käsissä. Et kun meillä on se aktiivinen arvonluonti, mitä mä korostin tuossa esityksessä useaan otteeseen, niin sitä kautta ei olla yhtä haavoittuvaisia tai mennä yhtä Jyrkästi sen pörssin kanssa kuin monet muut, muut toimijat. Ja sitten pitää myös muistaa, että meidän tarjoama on nyt laajempi kuin aikaisemmin. Meillä on paljon kiinteistöjä, meillä on paljon infraa, jotka ei samalla tavalla heilu pörssin mukana. Kolme pointtia oli tuolla ja osinko oli yksi niistä sentti kerrallaan ylöspäin vai? Vuosittain kasvava. Ää, riittääkö teidän tuloskunta siihen, että tämä. Käyrä jatkuu. Siihen me uskotaan. Että meidän alla oleva liiketoiminta, siinä on volatiliteettia, niin kuin tässä on tullut to todettua, että vuodet ja vuosi neljännekset eivät ole veljeksiä keskenään, mutta sillä tavalla me halutaan luvata meidän osakkeenomistajille jotain ennustettavaa, ja se, sitä me yritetään tuoda tämän vuosittain kasvavan osingon kautta. Ja sen taustalla on tietysti meidän usko pitkän aikavälin tuloskasvuun. kasvuun. Niin Interessin raportin mukaan te olette joutuneet jossain vaiheessa käyttämään, tai nyt käyttämään osingonmaksuun myös aikaisempia vuosia tasetta. Että... Se on totta. Joo. Ja sitten toisena vuosina, kun me toivottavasti tehdään erittäin vahvaa tulosta, niin se menee toiseen suuntaan. Niin kuin tuossa todettiin, niin ensin viimeisen 12 kuukauden aikana on tehty 36 miljoonaa liikevoittoa. Mm -hmm. no minkälainen henkinen asia tämä kasvava osinko, just niin kuin Jussi sanoi, sentti sentiltä, niin oikein on suomalaisille ilmeisen tärkeää. No me uskotaan siihen, että se on hyvä, että on tällainen ennustettava, ennustettava malli. Ja jos katsoo niin ulkomailla, niin tämän tyyppisiä yhtiöitä löytyy enemmänkin, jotka on niin hyvin pitkään ollut sitoutuneita tämän tyyppiseen strategiaan ja toteuttanut sitä. Ja me halutaan Suomessa olla tämä, tällainen yhtiö. Millä katsot katsotaan tätä Suomeen tullutta nyt ilmiö SPAC-yhtiö ensimmäinen viralla, tehnyt ensimmäisen yritysoston Purmo. Onko, onko, se, onko se kilpailija vai miten katsotte tätä kehitystä? Ehkä, ehkä marginaalisesti kilpailemme tosiaan niin, kuin niin laajasti läsnä, että en, en koe sitä suorana kilpailijana, mutta on hyvä, että pääomamarkkina kehittyy, että tulee tämän tyyppisiä uusia ratkaisuja, että sillä tavalla niin kuin positiivisin mielin seuraan tätä, tätä kehitystrendiä. Miten tuota puolet teidän omistajakunnasta on kotitalouksia? Miten, miten vaikea tämmöisen yksityissijoittajan on ymmärtää sitä, että mitä te oikeasti teette? No, pakko myöntää, että eihän meidän liiketoimintamalli ole siitä niin kuin helpoimmasta päästä, mutta, mutta me yritetään parhaamme niin sitä, että pystytään niin kuin kommunikoimaan sitä. Mutta jos vähän haluaa yksinkertaistaa, niin kuin sanoin, niin meidän osakkeen kautta pääsi hyvin laajasti käsiksi tähän niin kuin pohjoismaiseen listaamattomaan markkinaan. Että saa hyötyä sekä niin kuin palkkiotuotoista että sitten oman taseen sijoituksista. Ja me olette, siksi meidän osake kiinnostaa kotitalouksia. Täällä tuota JT kysyy nyt, että näkeekö KAPMAN tarvetta listaamattomien kauppapaikalle. Me emme niin omalta osaltamme sitä, sitä tarvitse, että se meidän liiketoiminnan kannalta se ei ole, se ei ole keskeistä. Äh, Sori vaan Justi, täällä. On nyt Oskaria, Oskari esimerkiksi kysyy, että eikö KAPMAN löydä rahoilleen tarpeeksi tuottavia kohteita, jos osinkosuhde on tämän vuoden ennusteella noin 60. No niin kuin todettu, niin, niin tuota, meidän tulos ja osinko ei välttämättä aina joka vuosi kohtaa, että me ymmärrämme sen alla olevan volatiliteetin molempiin suuntiin ja tosiaan tämä osinko tuo tasaisuutta, eli se prosentti sitten vaihtelee joskus alle sadan prosentin, joskus yli, yli sadan prosentin. Mm. Koko vähän politiikan puolesta sen verran, että oli ja, ja, aina pöydässä ainakin käy listaamattomien yhtiöiden osinkoverotuksen huojennus, että pitäisikö se alkaa kiristämään, niin minkälainen asia ja peikko se teidän toiminnassa on? Meille se on sillä tavalla keskeistä, että tyypillisesti me kehitetään yhtiötä tosiaan sen 5-7 vuotta, ja meidän ideana ei ole ottaa niin kuin merkittävästi varoja ulos niistä yhtiöistä sen, sen kehitysperiodin aikana, vaan enemmänkin sitten realisoidaan se koko arvo sitten exitin, exitin yhteydessä. Että me käytetään ne varat tyypillisesti sen yhtiön kehittämiseen siinä aikana, kun me ollaan omistajana. Mitenkä tuohon pörssilistauksen näkökulmasta niin erilainen verokohtelu, niin onko se jonkinlainen tulppa? Siitä aina puhutaan. Emme koe sitä sellaisena. Entä se toi vastuullisuus, kun te kuitenkin olette tämmöisenä pääomasijoittajana mukana kehittämässä myös yrityksen liiketoimintaa, niin teillä on valtava mahdollisuus myös niin kuin vaikuttaa siihen, että, että tota yritystoiminta menee vastuulliseen suuntaan. Niin miten tämä rooli käytännössä otetaan? No mä annan käytännön esimerkin siitä. Meidän infraliiketoiminta sijoitti norjalaiseen lauttabisnekseen pari vuotta sitten. Ja tuota, tässä on noin sata lautta, jotka kaikki kulkee Diesel-moottoreilla. Meidän, niin meidän sijoitusteesi oli nimenomaan sähköistään nämä, nämä lautat. Me ymmärrettiin, että sillä tavalla me tehdään ympäristöteko, ESG-teko, mutta samalla me saadaan myös kilpailuetua tälle kyseiselle yhtiölle tällä markkinalla, että se yhtiö kehittyy ja sitä kautta me tehdään hyviä tuottoja meidän sijoittajille. Että se oli aivan sen niin kuin, sijoitusteesin keskiössä se ESG-kysymys, mutta se yhdistettiin tähän niin kuin, hyvään sijoitukseen ja niin kuin, tuottoon. Ja mun mielestä se on se tapa, millä me. Yritetään niin kuin lähestyä ja ajatella näitä. Ja meillä tosiaan on se mahdollisuus ja valta vaikuttaa sen, sen omistajuuden kautta näihin liiketoimintoihin. Kuinka haastavaa on pitää se pakkakarjassa vastuullisuuden näkökulmasta, kun teillä on paljon yhtiöitä ja Kieltämättä, kieltämättä. Tilanteita on useita ja, ja dimensioita useita, mutta niin kuin sanottu, me ollaan organisoiduttu niin, että meillä on hyvin vahvat itsenäiset tiimit. Et mulla on oma tiimi, joka katsoo kiinteistöjen perään, tiimi katsoo infrasijoitusten perään, yksi tiimi katsoo vähemmistösijoitusten perään ja näin poispäin. Ja sitten taas me koordinoidaan ryhmätasolla tätä ESG-tekemistä, että me tuetaan kaikkia näitä, näitä liiketoimintoja. Mutta on se monipuolinen paletti, mutta me ollaan panostettu siihen merkittävästi viimeisten vuosien aikana. Hyvä. Onko meillä aika mennä eteenpäin vai onko vielä kysymyksiä? Taitaa olla aika mennä eteenpäin, koska kysymykset loppuivat nytten, joten kaikki ovat varmasti tyytyväisiä. Kiitos, Jaakim. Kiitos teille. Ja tuota, seuraavaksi sit meillä on Martin Paasi, joka tulee Nuudentin e, talousasiantuntija, ja hän tulee kertomaan meille e, aiheesta rahaa joka lähtöön. Ole hyvä, Martin.